Moikka! Me on Uusitalon Tanja ja minulla on 15 vuoden kokemus musa-alan kulisseista. I remember a time before rock and roll tai kavereiden kesken Irapra on musa-ohjelma, joka on tribuutti suomalaiselle musalle ja sen duunareille. Tässä jaksossa käydään moikkaamassa elävää legendaa, Hurrikaanesin rumpalia, Remu Aaltosta. Hurrikaanes perustettiin vuonna 1971 Helsingin Pohjois-Haakassa. Alkuperäisessä kokoonpanossa soittivat Remu Aaltonen, laulu ja rummut, Ile Kallio, kitara ja Kisse Häkkinen, basso ja laulu. Ile Kallio jätti yhtyeen vuonna 1972 ja hänet korvasi Albert Järvinen. Hurrikaanesin ensimmäinen albumi, Rock and Roll All Night Long, ilmestyi vuonna 1973. Kyseinen albumi oli yhtyeen levyyhtiön Love Recordsin ensimmäinen kultalevy. Yhtyeen kaupallinen huippuhetki oli Tukholmassa. Marcus Music Studiolla äänitetty ja vuonna 1974 julkaistu Roadrunner, joka sisälsi yhtyeen tunnetuimman kappaleen, Get On, joka voitti kansainvälisen European Pop Jury-kilpailun. Roadrunneria voi pitää yhtenä merkittävimmistä suomalaisista rock-albumeista, ja se oli Suomen myydyin kotimainen albumi vuonna 1974 aina vuoteen 1985 asti. Roadrunneria pidetään edelleen yhtenä suomalaisen rockmusiikin merkittävimmistä albumeista. Ja albumi on Suomen kaikkien aikojen 7:nneksi myydyin Suomessa. Hurrikaanesia on pidetty ensimmäisenä suomalaisena rock-yhtyeenä, joka myös kaupallisesti menestyi ulkomailla. Monet myöhemmät suomalaiset rock-yhtyeet ovat nimenneet Hurrikaanesin yhdeksi esikuvakseen. Näihin kuuluu muun muassa Hanoi Rocks. Elävä legenda Henry Remu Aaltonen on tullut tutuksi erityisesti Hurrikaanes-yhtyeestä. Moikka Remu ja kiitos kun sain tulla tänne kotiin kyläilemään. Joo, otetaan tää koronakin, niin pitää olla tää suoja tässä kyllä. Näin. Tai mä tiedän, siis mä joku ähly tai turpaanin päässä, mutta no niin, jatketaan. Mitäs sulle nyt kuuluu tälleen korona-aikana? Ootko pysynyt terveenä? Kyllä tietysti täytyy vähän skarppaa tietenkin. Onhan me niin no joo, mikä nyt on terve ja mikä ei ole terve. Mutta ei nyt mitään pahempia näppyröitä ainakaan tullut. Vesirokotkin on mennyt jo. Joo. Mitä siellä teet kaikki päivät, nyt kun sä ilmeisesti elät täällä karanteenissa käytännössä? No mitä mä nyt teen oikeastaan? Tuossa himansakin kaikki tekemistä. Ja pihaduuni on totta kai kaikki orvokkeja istutellaan ajakuluksi tuossa. Ja pääasiassa tommonen semmoinen, ettei tee mitään, niin sehän tappaa jo ihmisen pystyyn. Kyllä. Olisiko sinulla neuvoa katsojille, miten tästä korona-ajasta ja karanteenista ja sosiaalisesta eristäytymisestä nyt selvittäisi? Aika vaikea asia, kun niitä, mä en ikinä usko semmoiseen, että joku juttu tulee. Tämä on luontoäidin semmoinen pieni muistutus jostain asioista, että ihmisien kanssa käymiset ja tuollaiset, niillä on vähän väärät käsityksessä. Kun jokainen ajattelee vaan omaa persettään ja egoonsa ja silleen, että en minä, mutta kun on muut ja kaikki tämmöistä. Että pitäisi niin kuin hetkeksi aikaa pysähtyä ja miettiä, että minkä takia toi tulee tuommoinen pöpö tuohon yhtäkkiä, että ihmisen elintavat muuttuu ja ei ole duunia ja kaikki tuommoinen. Se on ihan sama kuin punainen valo, että pitää miettiä jotain, että mistä tämä johtuu. Kyllä. Sitten keskusteltaisiin hieman musasta. Miten siellä alun perin päädyit rumpaliksi ja mistä se soitin valinta tuli? No se tietysti tuli, kun ei osaa mitään muutakaan. Enkä mä vieläkään saa rumpua soittaa, mutta on vaan lätkiä. Eikä kysymys on siitä, että onko joku hyvä vai huono. Kysymys on siinä, että vaan tekee sitä mitä haluaa. Ja että on kiva tehdä. Ja sitten näitä kursseja, kun on kaiken näköisiä. Joku lappu pitää osaa ulkoa, niin sitten saa joku lapu. Ja tänä päivänäkin niin hyvin harvassa metsässä on semmoisia ihmisiä duunissa, mitkä on ammattilaisia. Mm. Että sinne pääsee niin kuin ihan pelkästään ihan tolleen vaan joku pieni tentti, niin
se on siinä. Oot siellä itse pysynyt kärryillä, kuinka monta keikkaa sä oot urasaikana heittänyt? Nythän fanien villi veikkaus on, että se luku olisi jotain 4500. En mä tiedä, enkä mä oon niitä laskenutkaan. Kyllä niitä varmaan on enemmän kuin lääkärit määrää. Nyt alkaa mestat vähän olla huonossa kondiksessa. Tolpat yhtäkkiä tulee eteen ja siinä on aina tapahtuu jotain kummallista, kun näkää jo aina oikeassa kohdassa tuossa liikenteessä, mutta ei siitä sen enempää. Kun joku kysyy, että minkä takia mä ajoin kolarin, niin mä sanoin, että tolppa tuli eteen. Ja niin se tulikin, se oli väärällä puolella. Niin, aivan. onko ajatuksessa vielä jatkaa keikkailua tämän koronakaranteenin jälkeenkin? Musta tuntuu, että koronakaranteeni menee kyllä aika pitkäksi, eikä se siitä keikoistakaan kiinni. Mut tuntuu, että kaikki jutut vaan niin kuin menee enemmän huonompaa suuntaan, vaikka nyt yrittää keksiä jotain kaikkia juttuja tuohon noin, mutta tämä on vasta alkusoittoa. Mutta se on mun mielipide. Älkää uskoko mua, mitä mä sanon, tai muuten mä valehtelen lisää. Sitten mietitään vähän historiaa, Hurrikaanesin historiaa. Eli millaista oikeasti oli työskennellä Kisse Häkkisen ja Albert Järvisen kanssa? Helvetti helppoa tietenkin, kun mä oon ne uskoo aina, mitä mä sanoin tietenkin. Ja sehän perustuu siihen, että keittiössä pitää olla aina vain yksi kokki. Silloin kaikki toimii. Ja se, että totta kai mä annan lupauksia ja sillä tavalla, että kaikki pitää mennä putkeen tietenkin, että hän ketään voi alkaa kommentelemaan, että mene tuossa kohdassa tolleen. No, että jos jotain tehdään, niin tehdään se hyvin tai ei tehdä ollenkaan. Se on hyvä neuvo monelle. Joo. Kyllä. Kyselin myös vähän faneilta tähän haastattelua varten erilaisia kysymyksiä. Ja faneja kiinnostaa kovasti tämä Hot Wheels-albumin tarina. Elikkä kertoisitko omin sanoin, miksi tästä albumin tekijätiedoista jätettiin silloinen kitaristi Ile Kallio pois? Nythän ne on lisätty teoston tekijä. No se ei ole mun, sitä mä just äsken sanoin, että joka paikka on semmoisia ihmisiä duunissa, mitkä ei ole ammattitaitoisia, senhän tietää, että kaikki, etteikä mä voi tietää. Ennen vanhaa mä aina valvoin kaikki jutut, kun esimerkiksi Hot Wheelsin levy painettiin sitä tai jotain muita levyjä. Mä katsoin, että ei, tää ei ole hyvä, että käännetään pahvi toistepäin, katsotaan miten tää kuva. Jätkät sanoo, että mennään mustetta enemmän. Musta ei se mitään, mä tuon huomenna omat mustet, mutta painetaan tuo kuva toiselle puolelle. Ja se, että mitä nyt sä kysyt, niin mä en tiedä minkä takia siinä en lukenut, että Ile ei soita siitä. Se on just sitä, että täällä ei mitään työmoraalia, eikä en tiedä. Aika vaikea ymmärtää, että tommosiakin mokia voi olla. Joo. Minkälaisissa väleissä oot tällä hetkellä Ile Kallion kanssa? Eihän mä riitele kenenkään kanssa. Sehän on kaikista vaan, niin varsinkin jos me duunia tehdään, niin tietysti joku lastenlurha on se, että pieni ihminen. Et vaan ihmettelee kaikkia asioita, mutta niin kuin voisi laittaa, että kaikissa vanhoin lauseen, mitä oli joka paikassa aina, että kirroivos hier, mutta se ei puhu mitään. Aivan. Et käytä alkoholia ollenkaan, ja artistien catering ridereissa on, eli takahuone näissä listoissa, mitkä menee keikkapaikoille ja asiakkaille, niin kuuluu usein alkoholisiin listaan. Mitä oot tästä mieltä ja saako muusikot dokata ylipäätään töissä? No kun silloin, kun me alettiin tekemään noita juttuja, ei ollut mitään raidereita eikä mitään. Sitten kun mentiin Ruotsiin keikolle, niin siellä oli miedettömät antimet, roudat, oli sämpylät suussa ja kaiken näköistä visyä ja ei ollut mitään kovia viinoja. Jätkät toivoi, että Löwe Brownia, niin mä sit suvaitsin sen, että saa keittoa ottaa tuommoista lievää olutta siinä, kun tekee pitkää päivää. Ja sitten kun tultiin tänne Härmään, niin mä sanoin, että sopimuksia pitää lisätä tuo juttu, että Raideri, että bändiin meidän pitää itse vaatia, että järkeä. Sitten on kiva vetää näkkileipää ja viinirypärättä siinä välillä. Sitten sama juttu, niin kuin muutenkin nämä sosiaaliset olot vähän paremmaksi, kun me käytiin tuolla isossa maailmassa, niin ne arvostaa siellä ihan eri lailla. Ja tuommoista,
vähän niin kuin kaikki jutut muuttui silloin, kun me annettiin veivaa, että ennen vanhaan se oli semmoista aika yksinkertaista. Hmm. Että ei ollut mitään semmoista niin kuin sosiaalista meininkiä. Niin kuin, että mä ajattelin vaan, että joku rautalankapäin niin tulee tänne. Ja, mutta sittenkin annettiin uudestaan koko tämä juttu. Joo, kyllä. Hurrikaaneshan on ollut tosiaan uranuurtajana tässä muusikkojen olojen parantamisena ja näin poispäin, että se on ihan totta. No, mutta täytyy osaa vaatia. Kyllä, niinhän se on. Mitäs Hurrikaanesen raideri on kuulunut? Mitä se tarkoittaa? Elikkä siihen catering raideriin takahuonetarjoiluun. No siihen oikeastaan nykyään ei oikein, tällaista sieltä, kun me vedetään, niin siinä ei ole yhtään semmoisia ukkoja oikein, mitkä haluaisi jotain maistia, mutta se, että en mä nyt sitä ole niinku, mikään diktaattori, että mä niinku kiellän alkoholin käytön, mutta ei ollut eikä mitään, mutta siellä on kaikki, ei nyt ihan kirnupiimästä kefiiriä, mutta noin pakolliset kaikki tommoset jutut, mutta se on aika yksinkertainen. Mm. Koska eihän se siihen kuulu, että jos jengi tulee joraamaan jonnekin meistä, niin eihän se siitä tule mitään. Jos bändi on juurissa ja yleisö on juurissa, niin siitä tulee huono koktaili. Ryhmä voi olla juurissa, mutta ei bändi. Mm. Mutta se on mun periaatteessa. Ymmärrän. Sinulla on hieman pahan pojan maine. Mistä tämä mielestäsi johtuu? No se voi olla, että mun, mun luukki on semmoinen, että mä en ole mikään tepsilin enää. Ja se, että mun kielen käyttö voi olla vähän semmoista. Se mä monta kertaa ihmettelen sitä, että kun menee jonnekin mestään, niin jengi menee niin puihin ja sitten ne muiden kanssa puhuu. Mutta se johtuu siitä, että ihmisillä on erilainen magneettikenttä, mistä ei yleensä puhuta. Ja joku ihminen voi olla semmoinen, että kun mä olisin tuntenut sen 10 vuotta, ja sillä tavalla, että se on niin kuin ihan tossa noin, ja se toiset on semmoisia, että kun kuulee niitä äänenkin, niin vituttaa jo, niin kuin että vitun nilviäinen. Ja tietysti niin ei saisi tiedä, koska eihän sitä, kuka on sitä, mitä näyttää, ja suomalainenhan on pelon kanssa, ja se ei ole mun moka, että tai eikä mun syy, että kyllä mä oon vähän tarkistellut sitä, kun monet nämä virkavalta ja kaikki, niin katsoo mua vähän hitaasti, kun mulla on semmoinen mafianukkojen ulkoluukki. Että tietysti en mä ketään vielä tappanut tähän mennessä, eikä mitään oikeastaan pahempia, mitään pahojakaan tehnyt. Mä oon joskus tapahtunut tommosia pieniä juttuja, mutta se on vaan, mä oon ollut aina vaan väärässä seurassa. Ei aina tarvitse tiedäkään, mutta jos istuu väärässä mestassa, väärässä paletissa, niin siinä käy ohrasesti. Mitä oot mieltä 2020-luvun musiikista? No nyt mun mielestä tää on koko aikakauden huonointa aikaa, mitä on ollut, koska siitä mä oon mielessäni siitä, että mä oon elänyt semmoisen ajan, kun kaikki on oikeastaan, ei nyt kaikki ole keksitty, mutta ne on, ja sit semmoisia niin kuin Jimi Hendrixit ja Beatlesit ja Rolling Stonesit ja tommoset isot jutut ja kaikki tällaista, niin ja nyt kun jotkut tekee uutta musaa, niin se on kaikki kopio, kaikki on tehty. Ja kaikki vaan nappailee sieltä jonkun osan ja tietokoneella pystyy tekemään ihan mitä vaan. Ja se, että joka äänellä voidaan tehdä ihan mitä vaan, ei tarvitse olla edes hyvä. Ja pyrkyreitä on aika paljon nykyään. Kaikki haluaisi olla pop-tähtejä ja olla Elviksiä ja kaikki tällaista. Ja se, mikä on kaikista tyhmintä, että esimerkiksi semmoinen piratisen laulut, että Johnny Keith piti mustiin nahkavaatteita, Elvis piti mustiin vaatteita ja se, että tänä päivänä mustiin vaatteita pidetään joo, ja niin edelleen. Okei, no me Hurrikaanesin kanssa, niin mä heti ajattelin, että jätkin pitää olla oma luukki. Mä sanoin Kissille, että fokelit tuohon chungaan ja rasvaa päähän ja tarhapöllössä on oman näköinen, että on 3 erilaista persoonaa ja kaikki tämmöistä. Mä muistan, kun silloin ihan ekoja kertoo, kun Nirvana tuli Suomeen, tai mikä se bändi nyt oli, niin se oli tuttu kundi, haastatteli niitä, niin mä kysyin niiltä, että minkä takia kaikki niillä on mustaa ja tollaista, ja sitten se, että sitten Pasi sanoi, että ootko sitten tehnyt, niin seuraava levy kansikin on musta, niin mä sanoin, että kysy ihan piruttaa, että miksi kaikki pitää olla mustaa, koska mä näen sen aika saakelin synkkänä, ellei ole vereä eikä mitään tollaista, niin heti ennen kuin haastattelu alkoi, se jätkä sitten sanoi se joku niiden,
tommonen niinku manageri tai joku tommonen jengi, että puhukaa ihan mistä vaan, mutta älkää puhuko siitä ja siitä. Ne löi ukaisista, että niistä ei saa puhua ääneen. No tietysti se on aina, jos jostain asiasta ei saa puhua ääneen, niin siellä on peikko takana silloin. Mm. Mutta ei rölli. Aivan. Mutta ei ole rölli. Joo. Sitten tuli tämmöistä kaksi tarinaa, urbaanilegendoja vai totta vai tarua kysymystä. Elikkä fanit haluais tietää ja tämmöistä on huhua liikkunut. Elikkä Hurrikaanes on ollut matkalla lentokoneella jonnekin ulkomaille keikalle. Joo. Ja teiltä on ilmeisesti jäänyt jotain sinne lentokoneen ulkopuolelle, niin onko totta vai tarua, että se lentokone on käännetty takaisin ja se tavara on haettu sieltä pois? Ei, mutta vastata, kun mä teen vain niin kuin näin, jolla joku tiedä, mitä tämä tarkoittaa, niin kannattaa lukea akuankkaa. Aivan. Sitten on toinen totta vai tarua kysymys. Elikkä Toivo Kärjen ovessa oli joskus lista ihmisistä, joista hän ei niin pitänyt. Olit kuulemma käynyt tämän Kärjen toimistolla ja tokaissut, että tässähän on kaikkien dorkien nimet. Onko tämä totta vai tarua? Liike pysyy samana. Ymmärrän. Entäs, jos voisit tehdä Hurrikaanesin osalta jotakin toisin, mitä se olisi vai onko semmoista ylipäätään? Ei mitään, en mä olisi mitään tehnyt toisin. Entäs sit, jos saisit päättää yhden bändin, jonka kanssa vetäsit viimeisen keikkas? Mikä se bändi olisi? Olisiko se joku jo olemassa oleva yhtye vai olisiko sulla joku semmonen niinku dream team niin sanotusti, eli unelmien kokoonpano? Ei semmosia olemassa, koska ne ei voi soittaa silleen kuin mä haluan. Ja silleen, että jos nyt tommonen tulisi, mä tietysti voisinko Miken ottaa siihen vielä ekstraamaa, koska se on semmoinen persona, että sille ei tarvii kahta kertaa sanoa, joo, mitä asiaa sieltä tulee kuin tykin suusta. Eli Michael Monroe. Joo. Kyllä. Onko sinulla vielä jokin toteutumaton unelma? Sä oot saavuttanut aika paljon, mutta onko enää semmoista, mitä Remu Aaltonen haluaisi vielä tehdä? Ja kyllä periaatteessa on semmoinen se, että tuo luontoa juttu pitäisi ottaa esille ja miten ihmisiä pitäisi olla riippuvaa siitäkin, kun sekin, että kun mä oon jotenkin tavannut semmoisia ihmisiä, että voin kuunnella esimerkiksi, kun toi sirenikin laulaa, niin sieltä tulee aika hyvä melodia ja siihen musikaali siihen päälle ja keijukaisista eli luonnosta ja se, että se sitten kertoo hullujen huoneesta, kun viedään tyttö sinne dorkikseen, isä ja äiti luulee, että se on dorka ja kaikki. Sitten se paranee sillä, kun se näkee siellä joku viulun ja se polttaa kaikki vanhat vaatteeseen ja se alkaa soittaa viululla ja kaikki alkaa joraa ja ei se olekaan kipeä. Mm. Ja se, että niin sitten puhuu, kun toisista ei tykkää, niin se on kauhean vihainen toisista, mistä tykkääminen nojaa siihen. Ja siitä tulee tämä, että niillä on sama magneettikenttä. Mm. Ja se, että lääkärithän on ihan okei tietenkin. Mutta sitten on toinen lääkäri, mikä puuttuu myös asioihin, mitä ihmiset monta kertaa ei ota huomioon ollenkaan. Ja se, että se on ilo, että mä oon tavannut semmoisia, okei, puhutaan henkimaailmasta ja niin edelleen. Ja sanotaan, että ruonan suu oli jossain vaiheessa aika huonossa vedossa ja mulla on sitten näitä rokkiukkoja, mitkä on pappeja ja kaiken näköisiä ihmeellisiä äijiä, niin Jope on kuin pikkupojat. Ja se, että se pitää ihmeen, että miten tämä voi olla mahdollista. Kaikki on mahdollista. Jos ihminen, ei sen tarvitse aina rukoilla jotain, että pyytää jotain asiaa, mutta se voi toivoa jotain. Niin toivo voi käydä sitä vastaan joku päivä. Mutta sitten sille ei saa kääntää selkäänsä. Pitää nappaa lutkustakin, ettei se pääse karkuun. Mutta eihän enää ole usko, toivo ja rakkaus. Se on mun ensimmäinen tatu. Sitten mä hippasin, että koko asia on. Mä laitoin siihen peitikuvan. Kyllä. Sitten minulla olisi sinulle semmoinen pieni tehtävä. Meillä on siis hyvän tekeväisyys kohteena VVA ry, joka on siis vailla vakinaista asuntoa oleva yhdistys. Ja meillä järjestetään arvonta tuolla Inesmedian Instagramin puolella ines.fi. Ja tämä sinun tehtävä on piirtää omaa kuvaa itsestäsi. Aikaa tälle on 2,5 minuuttia. Ei mikään Picasso, mutta kyllä sen mä pystyn inspiroimaan kyllä.
Kyllä, hyvä näin. Ja siihen on aikaa tosiaan se 2,5 minuuttia ja sen aikana me katsotaan tosiaan semmoinen video kadun ihmisistä. Me tarvitsemme toisiamme, olkaa hyvät. On kiinni, niin miten se on vaikuttanut vai onko se vaikuttanut mitenkään? Joo, se on se erittäin paljon vaikuttanut. Varsinkin niinku tuttuihin tuossa niinku monet on kirjannut jo sitä, että kun on tottunut käydä aamupuorolla aamukahvella sosiaalisoimassa tuossa noin. Että lähinnä just toi, niinku, että kun ei oo, tuolla on kirjastot kiinni ja tota, kaikki mahdolliset paikat kiinni, missä voi sosiaalisoida. Ainoa paikka, missä voi nähdä ihmisiä on ulkona täällä näin. Niin se rajoittaa elämää aika paljon tässä näin just kun ja kassi, kun nuo paikat on kiinni, niin onhan porukka ollut aika hukassa. Että huomannut, että ainakin tuossa ostalolla ryyppääminen on lisääntynyt erittäin paljon sen myötä, kun porukalla ei ole mitään muuta tekemistä. Välillä joutuu varastaa ruokaa. Oletteko te itse pysynyt terveenä? Ei ole korona iskenyt vielä. Sittekö tuosta ruuasta, mitä jaettiin? Kyllä joo. Siis tuo oli todella hienoa. Elikkä siinä on Remu Aaltosen piirtämä oma kuva itsestään. Ja tosiaan arvonta suoritetaan Inesin Instagramin puolella ines.fi. Siitähän tuli hieno. Kysymys on siitä, että meillä hetkessä, niin mä en mieti mitään. Mä teen aina sen, mitä mä ajattelen. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos haastattelusta, Remu Aaltonen. Olkaa hyvä. Onko se hyvä kuva? Kiitos myös ohjelman mahdollistaneille Beard Parkille ja King Kebabille. Kiitos Remu Aaltonen vielä kerran, että saatiin tulla tänne vierailemaan sinun kotiisi. Voi tulla vierailemaan, kun ei tulla pitää koronalautaa mukana. Aivan. Kiitos rakkaat katsojat. Nähdään ensi kerralla.